Olen olisi. Nyt olisi hyvä aika ryöstä pankki. Ei niin nopeasti. Kauhean arvas. Ai, sä oot pommeita syömä. Mitä tapahtuu? Ei se katos! Oli kerätty pommeilla. Ja naamarikin oli mennyt huonosti. Hepo! Minä jäin tänne! Kun katselin karheinensa riikaa. Sä oot just Mitä kierrät? Sinä joudut selliin. Sinä joudut mustaan aukkoon.